Moi! Miten nää otetaan? Moi! Tervetuloa Kauneustuven kanavalle. Mun nimi on Sussu ja tänään me meikkaillaan vähän tämmöistä luukkia, mitä mä oon tässä viime aikoina tykännyt käyttää. Mä aloitan laittamalla kosteusvuodetta ja mä oon käyttänyt tämmöistä Madaran niinku vauvoille ja lapsille suunniteltua Claude Berison, niinku, onko se toi kaura vai? Joo, lakkakaurakosteus. Ei, Claude Berry ei varmaan olekaan. Mä muistin, että tässä on jotain kaura. Claude Berry on lakka ja sitten aat on kaura. Mä olen vähän väsynyt, kello on aika vähän. Mulla on työpäivä vielä tän jälkeen tästä. Lakkakaurakosteusemulsio. Joka on niin kuin vauvoille ja lapsille, mutta tää on ollut hyvä päivävuode, kuten huomaatte, olen tykännyt käyttää sitä. Se alkaa olla loppu ja toki olisi hyvä aina odottaa se parikymmentä minuuttia, kun on laittanut kosteusvuodetta ja sen jälkeen laittaa vasta meikki kasvoille. Mä oon käyttänyt tätä Isadoran Make Up meikkivuodetta ja tää on mulla sellaisi 00 Fairy ja tää on siis tämmönen mattainen, eikä ollutkaan. Ja tää on siis semmonen, jonka pitäisi saada sut semmoseksi heränneeksi. Toivottavasti se pitää paikkansa. Ja sitten mä käytän Beauty Blenderia kostutettuna, on tottunut käyttää. Tossa yhdessä kohtaa mä palasin noihin niin kuin siveltimiin. Ja mä luulen, että tää, niin kuin, jos tästä haluaisi just vähän semmosen peittävämmän ja vielä mattaisemman lopputuloksen, niin sittenhän toki se sivellin voisi olla oikein sitten suositeltava tämän levittämiseen. Mutta mä oon nyt käyttänyt sitä Beauty Blenderia, että siveltimeen palasin hetkeksi, mutta sitten palasin takas Beautyblenderiin. Kyllä tykkään, vaikka muistelen, kun joskus tein mun omalle kanavalle testillä ekan kerran Beautyblenderistä, niin olin silleen, että no en mä nyt tiedä, että onko tämä nyt sit oikeasti muka niin ihmeellinen, onko tämä muka niin hyvä ja verrattuna siveltimeen. Että kyllä varmaan, satoin jopa sanoa, että kyllä mä varmaan itse kuitenkin kallistun siveltimeen puoleen, mutta kyllä mä oon siis käyttänyt, on varmaan 2 vuotta käyttänyt nyt Beauty Blenderia ja on tykännyt. Mut voisin todellakin koittaa just meikkivuodessiveltimiä nyt vaihteeksi jotain uutta, koska ne meikkivuodessiveltimet, mitä mulla on ollut, niin ei oo ollut niitä niinku huippulaadukkaimpia, et mä luulen, että se tekis paljon, jos koittais jotain tosi laadukasta ja semmoista tykättyä semmoista meikkivuodessivellintä, niin varmasti tekis paljon. Mulla on ollut jotain tosi semmosia halpiksi, vaikka ne onkin ollut semmosia stippling brush tyylisiä ja joo, ei saisi vedellä, mut let's be real taas. Mulla on kiire. Tämä on oikeasti get ready with me, mun normaali päivä. Sitten jatketaan Isadora-linjaa, eli laitan niin kun peiteaineeksi tätä Isadoran Cover Up Foundation and Concealer. Eli tää on niin kun meikkivuode ja peiteaine samassa. Ja mä käytin monta kuukautta, tää on mun ensimmäinen tuuvi, mitä mä ostin tätä. Mä käytin tätä todella monta kuukautta, ehkä jopa puoli vuotta. Mikähän tässä on tämä vanhaksi mennyt päivä? 12 kuukautta, noin ei hätää. Niin olen käyttänyt tätä samaa. Tää on kestänyt ja mä käytin tätä tosiaan meikkivoiteena ja peiteaineena pitkään. Mutta nyt mä ostin tän meikkivoiteeksi. Ehkä sitten kevään innostamana, että olisi vähän kevyempi meikkivoide. Ja sitten mä oon jatkanut tän käyttöä peiteaineena. Tää ei ole mikään semmonen super hyper peittävä peiteaine, koska tää on kuitenkin myös meikkivoiteeksi niin kun ajateltu. Mutta on ollut tosi liittoisa. Kyllä mun niin noitun silmälauset välillä on todellakin tummat. Joskus ne oli mulle aika semmonen niin kuin suurikin sellainen niin kuin itsetunnon huonontaja ehkä, mutta sitten on ehkä alkanut vähän välittämästä. Sitten Isadorin ja mä laitan Isadoran Matte Fixing Powder ja Transparent sävyssä. Eli tämä on tämmöinen valkoinen ja minä voin suosittaa teille todella lämpimästi, jos tykkää vaaleasta ihosta, koska vaikka tämä onkin transparent, niin tämä on kuitenkin, tässä tulee ehkä ihan hiukan semmoinen vaalea sävy. Ja mä levitän sen täällä Isadoran pienellä
jutulla, mikä tuli tässä edellisessä puuterissa, mikä oli Velvet Touch Compact Powder, ja tää on vähän tummempi, niin sitten mä olen vaihtanut tähän vaaleampaan. Vaikka tämäkin on transparent, mutta näitä transparentteja on vähän kuitenkin sitten erilaisia. Noin. Tän luukin juttu on se, että on niin kuin kulta pinkki. Semmonen vähän niin kuin kuitenkin läpikuultava tavallaan lopputuloksista olleen. Niin mä käytän tätä palettia lähinnä, tätä Elfin Party Ready palettia. Ja tästä tätä kultaista sävyä ja sitten tätä pinkkiä sävyä. Mut sit mä käytän myös tosta Pacifican Natural Minerals Eyeshadow. Onko se mitään nimeä? Ei sit ilmeisesti. Niin viinipunasta vähän semmoseks häivytyssävyks tonne. Ja sit mä käytän tästä 100% Pureen Punk Princess paletista tonne sisänurkkaan ton highlight-sävyn. Sitten tänne tämmöiseksi häivytyssävyksi tai tommoseksi, minkä päälle aletaan sitten laittaa se pinkki. Noin. Mä otan ihan vaan tommoista tosi vaaleet luomiväriä ja tuolta ylhäältä tuun vastaan. Sitten mä otan tota pinkkiä. Sitten mä otan tosta niin kuin vaaleita sävytystä Party Lady paletista. Mä teen tämmösen hassun jutun, elikkä mä laitan tommosta kunnon kimaltelevaa tommoista kellertävää, niin tänne alaluomelle. Tää on vähän jännä juttu. Ehkä. Ripsiväriksi mä laitan Isadoran Insane Volume Lash Styler. Ja pitäis omata uusi, näitä mä oon käynyt läpi jo pari kolme, koska alkaa sillain kökkööntyy vähän liikaa jopa mun makuun, vaikka mä tykkäänkin, että on vähän semmonen kökkönen toi ripsiväri. Niin kun, sit saa semmoista volyymiä tosi hyvin, kun on vähän semmoista. Mä laitoin kulmat tossa, laitoin ihan vaan luomiväriä tommoista vaaleanruskeita ja sitten laitan poskipunaa. Joskus mä laitan varjostukset, joskus en. Tänään en jaksa laittaa mitään varjostuksia. Ja tähän luukkiin sopii sillain, että niin kun on selkeä poskipuna ja sit etenkin niin kun highlightii kunnolla, niin se sopii tähän mun mielestä hyvin. Heillä on vaikea nähdä, niin kuin, että onko poskipunaa ihan niin kuin liikaa vai onko sitä just sopivasti. Jotenkin sit kamera. Vääristää, että mä käyn vähän tosta päältä usein, että blendautuu vähän sit, jos tuli vähän hassusti. Jotenkin tällaisena päivinä saattaa helposti tulla vähän hassusti. Ja sitten sen huomaa kesken päivän jossain. Sitten mä laitan tota highlightia tonne ihan kunnolla. No, nyt tuli aika kunnolla joo. Sitten huuliin mä oon käyttänyt tätä Milanin
69 Matte Beauty sävy, joka on tämmönen niin kuin vähän nudehtava. Niin tätä on käyttänyt sitten huuliin. Ja kultainen Fake Septum sitten viimeistelee tämän look, jos tykkää semmoisia käyttää. Tässä vaan nyt olla vielä kultainen Joker, niin sopisi yhteen, mutta tällä hetkellä mulla ei täällä ole messissä tosiaankoon. Mutta joo, mä toivon, että sä tykkäsit tästä videosta, vaikka tää olikin vähän tämmönen ei niin hienosti ja ammattimaismaisesti tehty. Toivon, että tämä viihdytti sua kuitenkin. Ja jos viihdytti, niin paina peukkuja kohti korkeuksia. Ja muista tilata Kauneustubeen kanava, jos meidän videot kiinnostaa. Eli tänne tulee niin kuin kerran viikossa kauneusaiheinen video joltain kauneudesta kiinnostuneelta ihmiseltä. Eli meidän niin kuin Kauneustubeen jäseneltä. Ja aivan ihania ihmisiä ja persoonia. Kuuluu niin kuin Kauneustubeen ja tosi tämmöisiä niin kuin monipuolisia videoita sitten totta kai, koska niin kuin ihminen vaihtuu aina. Ei mulla tässä mitään sen kummempaa. Oikein ihanaa alkanutta kevättä teille kaikille. Ja me nähdään taas joko mun seuraavassa videossa tai sitten Kauneustubeen kanavalla näette jonkun meistä kauneustubelaisista sitten täällä näin seuraavalla videolla. Nähdään taas. Moikka!